Tästä näyttää vähän rähjännä. Tämä on niitä ensimmäisiä. Joo, kyllä. Siitä kesti tunti huomioon. Joo, just. Kolmonen, viisi kolmonen. Kyllä. Tässä ylhäällä suoraan on sitten Suomen ilmailuteollisuuden tai lentokoneteollisuuden niin huipputuote, eli Polytechnicin ilmailukerhon digisarjan purjekone PIC 20, sen prototyyppi. PIC 20 eri muodoissa on nyt valmistettu lentokone Suomessa. Tehtiin 400 kappaletta eri versioina. Se oli kilpakoneella, voitettiin seistuilla maailmanmestaruudet ja oikeastaan kaikki nuo kisat. Täällä tosiaan niin tämä Convair Metropolitan oli yhdysvaltalainen kone, joka tuli Finnairille 53 käyttöön. Tämä kyseinen yksilö lensi viimeisen lentonsa 80, jonka jälkeen se museoitiin. Ja tämä, vaikkakin oli vielä potkurikone, niin oli ensimmäinen Finskin koneista, jossa oli tämä matkustamoni ääni eristetty, lämmitetty ja paineistettu. Eli tässä siirryttiin sitten enemmän siihen nykymatkustamisen suuntaan. Penkit on mukavat, niin kuin huomaatte, ja perässä oli myöskin ensimmäistä kertaa tämmöinen pieni keittiö, mistä voitiin tarjolla lämpöisempääkin ruokaa matkustajille. Näillä sitten lennettiin Euroopan liikennettä ja sitten myös muun muassa tuonne Kanarian saarille. Se lentonopeudet tällä päästiin sinne vähän reilu 300 kilometriä, 330, 400 kilsaa siinä riippuen tietenkin lastista ja näin, mutta toi lentoaika tälläkin saattoi vaihdella sitten, että riippuen keleistä ja näin, niin välillä tehtiin välilaskuja ja yövyttiin Espanjassa tai Portugalissa ennen Kanarian saarille lentoa. Ja aikataulut ei aina ollut niin tiukkaa kuin nykyään, vaan saattoi olla niin, että se miehistö lensi samalla sen muun niin turistien kanssa sen viikon kuluttua takaisin vasta, että se ei, niin kuin, ei lähtenyt heti saman tien takaisin. uudessa lastissa. Sieltäköhän se juontaa se toiveammatti. Aivan. Lentolemat käytössä koko viikon. Luotais edut tuosta otamaan. Ja oli myöskin näitä tämmöisiä lentoja, charterlentoja, joissa kerättiin niin kuin matkustajia pitkin Eurooppaa, että Kööpenhaminan kautta, Saksan kautta, Espanjan kautta Välimerelle tai Espanjaan tai sitten Kanarian saarille. Niin kuin tämmöistä hyvin pitkääkin lentoreittiä lennettiin. Ja tämä on oikeastaan myös viimeisin kone, mitä on museoitu, eli kun tämä on 81 museoitu, niin sen jälkeen ei ole sitten enää tämmöistä lentoliikenteessä käytössä ollut tai isompaa matkustajakonetta museoitukaan Suomessa. Että, se onkin sitten mitä... Niin, ne ei enää ole sillä tavoin omistuksena, menee heti kiertoon leasingillä tai. Ja tietenkin sitten koneiden koot on jo kasvanut semmoisiksi, että se vaatisi aika paljon rahaa ja tahtoa sitten, että saataisiin. Mutta toivottavasti saadaan vielä museoitua jotakin näitä myöhäisempiäkin koneita valikoiden. Ja otetaan pieni kone. Just, joo. Niin. Se tulee Niin. Se on oikein hieno sitten. Tämmöinen vielä siellä. Joo. Näin se on. Paikka, missä me ollaan, niin tämä henkilö, joka otti vastaan meidät tuossa tavallaan aulassa jo, niin voi olla totta. Kuka muistaa ja on ollut mukana aikanaan autotestiosuuskunnan hallissa pidetyssä Hallyn Pippalossa Tikkuselassa? Kyllä. Sinä? On ollut. Sinä. Tämä sama henkilö, joka on isäntä tässä talossa ja samoin tuossa toisessa ravintolassa, oli siihen aikaan, piti sitä pizzeriaa siinä testiosuuskunnan kolmassa. Ja hän hoiti silloin aina nämä meidän tarjoulut siellä. Ja hän hoiti sen illan, on hänen sielläkin sitten. Ja on tällä hetkellä klubissa ja on Espoossa. Hän on tuolla, tulee sisään, jos ei joku tunne hänen nimensä. Ja tämä sitten sen verran, että toinen henkilö, joka katsoi meille pöytään, on hänen oma rouvansa. Mutta
Nyt on näkyvissä. Tulee kohta. Tulee. Aloitti sen. Tällä viimalla just mikä nähtiin siellä, niin se oli vähän niin kuin se räjäsen näköinen viima, mutta sama kone kuitenkin oli meidän alkeiskoulukoneena. Ja olet vielä hengissä. Joo, ja toinen kone, joka siellä oli, niin oli alkeiskoulukone myöskin, niin oli Stiglitz, joka oli siitä erikoinen, että se oli avokone, joka voitte kuvitella, että talvella se ei ollut mitenkään niin hauskaa mennä sillä, mutta kyllä vaan kestettiin. Ja sitten tämmöinen jatkokoulutus tapahtui Vihurilla. Ja siinä voit kyllä kysyä, että olet vielä hengissä, koska vihurit oli aika huonomaineisia sillä tavalla, että ne oli välillä aina lentokiellossa. Sen takia, että siellä aika monta putosi niitä oppilaita. Ja esimerkiksi meidän kurssilla niin yksi kaveri kuoli sillä tavalla, että se jäi sinne armeijan jälkeen kesävänskäksi. Ja sitten se sai ajella tuolla vihurilla. Ja sitten sille kävi sillä tavalla, että se meni kotitalonsa yläpuolelle näyttää vähän, että miten täällä lennetään, ja siihen putosi ja kuoli. Ikävä tapaus sinänsä. Siellä oli nyt jälkeenpäin, kun sitä ajattelee lentokoulutusta, niin siellä on huikeita juttuja sikäli, että esimerkiksi Vesivehmaalla oltiin tämmöisellä lentoleirillä, kun Kauhavalla oli aika myöhään kesä, niin tultiin tänne alemmaksi lentämään. Ja esimerkiksi yölennot tapahtui sillä tavalla, että meillä oli siellä merkattiin ne kiitorat myrskylyhdyillä. Ja siihen piti niin tulla sitten laskeutua siihen. Muuten se oli hieno kokemus kaiken kaikkiaan. Vaikein kohta oli se, kun piti panna kone ympäri ja tehdä vaakakierre ensimmäisen kerran. Se oli se tiukin juttu. Ja pari kaveria lähti kurssilta pois sen takia, että ne ei saanut sitä konetta ympäri. Ei uskaltaneet panna ympäri. Jos on kysyttävää, niin kerro mielellään. Eikö viima sitten johtunut